Toiminnot käytä. Okei, opiskelijakorttisovellus. Studiekortet. Johon mun pitäisi laittaa kuva. Raktarms. Vihittää Internin bild. Tän kieli on ruotsiksi. Studiekortet. Eikä mä ymmärrä tästä yhtään mitään. Mä Raktarms. oikeesti ymmärrä mitä tää edes sanoo tää mulle. Niin pitää kattoo tää tälleen. Hittade. Inte. Sanan kerrallaan. Joo. Vi kunder tyvärr inte hitta din bild på ruotsi. Kunder. Tyvärr inte hitta din bild på ruotsalainen server. Lag till en ny bild till ditt studiekort i Dina. Installningar. Okei. Installingar on se, missä mun pitää tehdä tää asia. Installningar. Se on tuolla. Tää ei sano, että se on painike tai mitään hienoa. Aukaisko se? Stop. Joo, okei. Kielivalinta. Suomi, svenska, english. Mut mä nyt yritän. Suomi, svenska, Saanko english. vaihtua Suomi, tää svenska, suomeksi, english. helpottais elämää. Stop. Suomi, svenska, english. Suomi, svenska, english. Stop. En. Suomi, svenska, english. Onnistuuko se ilman voiceoveria? Se on niinku... Suomi, svenska, Tos english. kohtaa, joo. Voiceover pois päältä. Voiceover päällä. Frank. Suomi, svenska. Stop. Ei. En osaa. Suomi, svenska, english. No mut sit se kuva. Kylmonen. Jos mä onnistun edes siinä. Suomi, svenska, english. Studiekortet. Nyt vill den ringa Vilma Jälki. Information on kortet. Nyt vill den ringa Vilma Jälki. Nyt vill den ringa Vilma Jälki. Mobile pay. Nyt vill. Peru. Valintataulu. Ota kuva. Painike. Valitse kuva kirjastosta. Painike. Kuvakirjasto, jee. Valitse kuva kirjastosta. Loukaus. Humo. Kuvasarjat. 3. Painike. Video. 0. Panoramat. 0. Kaikki kuvat. 438. Painike. Kaikki kuvat. Kaikki kuvat. Louta. Kaikki kuvat. Otsikko. Kaikki kuvat. Otsikko. Kaikki kuvat. Okei, voiceover selaamalla tälleen niinku mitään. Tässä listassa, missä mulla pitäisi olla 430 jotain kuvaa. Otsikko. Ei. Ei mitään. Kaikki kuvat. Oikeesti. Otsikko. Tyhjä lista. Tää taas ottaa Kaikki voiceover otsikko. pois päältä, jos sitten tapahtuu jotain. Voiceover pois päältä. Mä klikkaan vaan jotain. Voiceover kamera. Selma. Automaattinen. Kameratila. Kuva. Kuva ja videoikkuna. Ota kuva. Painike. Kameran valitsin. Kameran valitsin. Takakamera. Painike. Selma. Automaattinen. HDR. Ajastus. HDR. Selma. Miten mä päädyin kameraan? Miten mä pääsen pois? Kuva. Ota kuva. Painike. En halua ottaa kuvaa. Appenvaihtaja. Kaikki kuvat. Otsikko. Se oli näköjään ainakin väärä kohta klikata. Vielä uudestaan. Voiceover pois päältä. Mistähän mä äsken painoin? Voiceover päällä. Frank. Siirrä ja skaalaa. Okei, nyt tässä on kai joku kuva, mutta ei mitään hajua mikä Valitse. kuva. Painike. Valitse. Ei, Humoa. en mä pysty. Siirrä ja humoa. Painike. Pienen install. Stroke. Suomi Svenska. Studiekortet. Ei Suomi pysty. Svenska. Suomi Svenska English. Studiekortet.